antakaa, että mä kerron teille pienen tarinan. Olipa Mandy My Sundberg, joka kokeili ensimmäistä kertaa päihteitä. Huumeita, tupakkaa, nuuskaa, alkoholia. Oli ihan sekasin, teki typeriä juttuja. Eikö hetkinen, eihän mä oo koskaan kokeillut päihteitä. Tänään mulle tuli Snapchatissa sellainen kysymys, että voisinko mä tehdä video, missä mä kertoisin mun päihdekokeiluista. Se saisi ehkä nuoret ymmärtämään, että mitä päihteitä kannattaa kokeilla, joka on vähän ehkä hassu nimitys mun mielestä. Mä olin tosi nuori, kun mä päätin, että mä en halua koskaan kokeilla päihteitä. Sitten mä tein myös äitin kanssa sellaisen diilin, että jos mä en alaikäisenä maista kertaakaan tupakkaa tai alkoholia, edes niinku pientä määrää, niin kun mä täytän 18 vuotta, mä saan äidiltä 2000 euroa. 1000 euroa tupakasta, 1000 euroa alkoholista. Ja sitten kun mä oon täysikäinen ja mä saan virallisesti lain mukaan esimerkiksi aloittaa tupakan polton, niin jos musta tuntuu silloin, että mä haluan kokeilla, niin okei, that's it. Sitten mä kokeilen. Musta tuntuu, että äiti oli aika varma, että viimeistään kun mä menen 7-luokalle, mä maistan jotain päihdettä. Ja sen takia äiti on nyt ihan silleen, oh my god, mä joudun ehkä oikeesti maksamaan parin vuoden päästä Mandille 2000 euroa. Mistä mä saan 2000 euroa maksettua Mandille? Mutta lupaus on lupaus, muista äiti se. Yleensä kun mä kerron tästä diilistä mun kavereille, niin ne on ensimmäisenä silleen, että no helpostihan sä pystyt valehdella sun äidille, eihän sä saa koskaan tietää, sä maistat silleen ja et vaan kännissä kotiin. En tiedä, että ootteko te kuullut sellaisesta termeistä kuin luottamus ja rehellisyys. Mä ainakin haluan olla rehellinen ja luottamuksen arvoinen äidille. Ja tässä asiassa varmaan myös senkin takia, että tähän diiliin kuuluu sellainen juttu, että jos mä nyt vaikka tänään päättäisin, että okei, mä haluan maistaa alkoholia ja tupakkaa, ja mä tekisin sen, mutta mä yrittäisin piilotella sitä äitille. Mutta jollain ihmeen kaupalla mä jäisinkin äitille kiinni siitä, mä joudun maksaa äitille 2000 euroa. Ja ei mulla nyt ole varaa maksaa 2000 euroa yhtäkkiä. Mutta taas, jos mulla olisi nyt semmoinen fiilis, että okei, mä haluan kokeilla päihteitä. Mä kokeilisin ja sanoisin äitille suoraan, että okei äiti, mä aion kokeilla tämä, kokeilin tänään päihteitä. Sitten all fine, äiti ei maksa mulle 2000 euroa, mutta munkaan ei myöskään tarvii maksaa 2000 euroa. Enkä mä oon valinnut tällaista absoluutista elämää ihan vaan pelkästään sen rahan takia, vaan ihan oikeesti. Mulla ei koskaan ole ollut sellaista fiilistä, että mulla olisi tarve kokeilla päihteitä. Jotkut uudet tuttavuudet saattaa pitää mua silleen ns. Nössynä, koska yleensä teinien elämään kuuluu semmonen ns. Kokeiluvaihe. Halutaan kokeilla jos siis vaikka tupakkaa ja alkoholia. Pidetään kotibileitä, jossa ryypätään ja niin edelleen. Mut mun mielestä on tosi väärin ajatella, että niinku päihteiden käyttö tekisi ihmisestä jotenkin rohkeamman tai koviksen tai jotain sellaista, koska ei se oikeasti mene niin. Mun mielestä on tosi hienoa, että mä oon 16-vuotias, mä en oo kertaakaan vielä maistanut päihteitä ja en usko, että ennen täysikäisyyttä tuun edes maistamaan. Todennäköisesti, jos mä 18-vuotiaaksi asti olen päihteetön, niin tuskin sen jälkeenkään tulee sellaista fiilistä, että joo, alapas nyt juomaan alkoholia. Mä en silti missään nimessä tuomitse sellaisia, jotka tupakoi. Esimerkiksi mun suvusta melkein kaikki tupakoi. Ja mun mielestä se on ihan fine, jokainen saa tehdä mitä haluaa, mutta mä itse oon tehnyt päätöksen siitä, että mä en koske tupakkaan ainakaan alaikäisenä. Monesti myös kysytään, että eikö se ole vaikeaa olla tavallaan kaveriporukassa, jos kaverit juo ja sä oot ainoa, joka on absoluutisti siinä joukossa. Niin ehkä tulee yllätyksenä, mutta ei, ainakaan mulle ei oo. Mutta toisaalta mä en oo koskaan ollut sellainen, että mä menen kaveriporukan joukossa. Esimerkiksi jos olisi semmonen buumi, että kaikki värjää pinkiksi hiukset, niin sit mä oon kumminkin ollut aina se ainoa blondi sit siellä joukossa silleen. Olen tavannut sellaisia ihmisiä, jotka on silleen, mitä hemmettiä, ota nyt, onks ihan nössö? Mut enemmän mä oon tavannut sellaisia ihmisiä, jotka on ihan silleen, mä oon tosi yllättynyt, että joku pystyy olemaan juomatta ja siis tosi niinku hyvä juttu. Mä oon säästänyt paljon rahaa ja terveyttä siinä, että mä en oo niinku koskenut vielä päihteisiin. Eikä mun mielestä päihteettömyydestä ole ollut ainakaan mitään harmia, koska mä pystyn todellakin pitää hauskaa ilman viinaakin. Tai siis esimerkiksi jotkut ihmiset on sellaisia, että ne on tosi ujoja selvinpäin. Siis ne esim. Juo bileissä sen takia, että niillä on rohkeutta mennä juttelee uusille ihmisille ja vaikka mennä tanssimaan. Mut mä oon aina ollut se, että vaikka mä oon ainoa porukan selvinpäin oleva, niin mä oon ollut ensimmäisenä tanssilattialla ja niinku juttelemassa toisille ihmisille. Mä en tiedä miksi, mutta tosi useasti jossain bileissä ihmiset on luullut, että mä oon juonut jotain, koska mä oon niin hullu ja ylipirtee. Ja sit ne on ihan varma, että mä oon vetänyt jotain ja sit mä oon silleen, mä oon absoluuttisesti sinne silleen, ai! Sä oot ihan kännissä! Ja sit vielä, jos kello on paljon ja mä oon väsynyt, niin sit mun silmät seisoo päässä, mä oon ihan silleen, ainoa huono puoli, mikä mulle tulee mieleen tästä päihteettömyydestä, on se, että jotkut ihmiset ei esimerkiksi välttämättä kutsumaan just johonkin kotibileisiin, jos siellä juodaan. Ihan vaan sen takia, että ne ajattelee, että no ei Mandy viihtyisi siellä, koska ei se juo ja kaikki muut juo, niin sillä on varmaan yksi näistä olla siellä. Mut se on oikeasti virheluulo. Mua ei todellakaan haittaa se, jos ihmiset mun ympärillä juo. Mä en tuomitse ketään, pystyn pitää silti hauskaa, vaikka mä olisinkin itse ainoa selvinpäin oleva. Ja pakko myöntää, että sopivassa määrin humalassa olevat ihmiset on ihan sairaan mukavia ja hauskoja ja huvittavia. Elikkä jos miettinyt siellä, että kutsuisinko Mandin kotipileisiin, vaikka se onkin absoluuttisesti, niin kutsu vaan. Mä voin tulla tanssiteen kanssa sinne, vaikka mä oonkin ainoa, joka selvinpäin.
Muutenkin musta tuntuu, että alkoholi ei sopisi mulle ollenkaan. Tarkoitan sillä sitä, että koska mä oon muutenkin jo aivan ylipirteä ja seko ihminen, jos mä vielä ottaisin jotain lisää boostia itteen, niin mä menisin varmaan täysin sekasin. Musta tuntuu, että musta ei tulisi niinku ylipirteä, vaan musta tuntuu, että musta tulisi aggressiivinen. Mä olisin varmaan just sillä, että mä menisin haastaa kaikkien kanssa riitaa, vaikka mä tietäisin, että mä en todellakaan pärjää millekään 2-metriselle lihaksikkaalle pulmentulalle. Tai sitten musta saattaisi tulla sellainen kauhea itkupilli, joka vaan märisee kaikesta, avautuu kaikille niin kuin elämän syvimmistä huolista. Olisi siis, että mulle annettaisiin mahdollisuus olla humalassa ilman, että mun pitäisi oikeasti juoda sitä alkoholia. Koska mä vaan haluaisin nähdä, että olisinko mä ihan semmonen, jos tuu lähemmäs, mä hakkaan sut. Mä aina halusin akvaariokalaan kaloja. Koskaan en saanut akvaariota. Mä oon vihanen äiti, että mä en koskaan saanut akvaariota. Kuvittele! Aisin halunnut semmosia kultakaloja. Mä olin nimetkin keksinyt valmiiksi. Ois ollut pusu, musu ja fissu. Okei, ja minkä takia mä tän videon sitten oikein tein? Sen takia, koska mua seuraa tosi paljon mua nuoremmat ihmiset. Mulle sanotaan yllättävän usein, että mä oon niinku esikuvana muille. Kysytään tosi paljon just päihteistä ja niiden käytöstä ja niin edelleen. Ja mä haluan todistaa sen, että sä voit olla cool, vaikka sä et käyttäis päihteitä. Ei sillä, että mä oisin itse cool, mutta sä voit olla cool. On ok, jos sä et koskaan maista tupakkaa tai alkoholia, siinä ei ole mitään pahaa. Mutta toisaalta ei sua pitäisi tuomita siitäkään, että jos sä joskus maistat jotain päihteitä. Ja mun mielestä semmonen tärkeä taito, mikä joka ikisen ihmisen pitäisi tulla oppimaan, vaikka ne käyttäisikin välillä päihteitä, on se, että pitäisi pystyä olemaan sosiaalinen ja avoin ja aito ilman sellaista humalavaikutusta. Mä oon myös säästynyt monilta sellaisilta nololta tilanteilta tai kännimokilta, tai siis mulla ei ole kertaakaan ollut sellaista fiilistä, että mä aamulla herään kauheeseen darraan. Sit mä oon miettinyt silleen, miten mä oon päässyt kotiin? Mitäköhän mä oon mahtanut tehdä viime yönä? Sit mä saan kuulla jälkikäteen kavereilta, että mä oon juossut alasti Tampereen keskustassa. Mä oon tehnytkin selvinpäinkin. Menit haukkumaan poliisit lyttyyn, strippasit liikennevalopylvästä kohti, sä laitoit pikkuhaususta silmille, ohittelit kaikki grillijonossa ja väittelit grillikioskin myyjän kanssa siitä, onko sinappi sun mielestä keltaisen vai oranssin väristä. Kommentoikaa ihmeessä alas, mikä on ollut teidän pahin päihteisiin liittyvä muisto. Kiitos kun katsoit videon, kutsu mut ihmeessä kotipileisiin, jos pidät sellaiset, vaikka siellä juotaisikin, koska mä voin silti tulla bilettää sinne, mä tykkään bilettää ja tanssia ja silleen. Me nähdään seukkivideossa. Moikka!